Ja tervetuloa seuraamaan urheilulajia, jossa rauta ovat sekä raudat että miehet, eli voimanoston MM-kisoihin tänne Helsingin urheilutalolle. Ja tervetuloa Sakari Selkäänaho mukaan myöskin oman suorituksen jälkeen. Onneksi olkoon, kilpailut ovat menneet hienosti. Kiitos. Hopea mitali tuli ja sokerina pohjalla eilen 300 kilon junioripenkkipunnerus Tomi Rantaselta. Samoin Latvian Konstantinos 1040 kiloa yhteistulos, uusia maailmanennätysrautoja. Minkälaisia kilpailuja odotat tänään, kun raskaimmat sarjat ovat kysymyksessä? Rikotaanko silloin myöskin MM-rajoja? Päällimmäisenä tietysti Suomen Ano Turtiaisen jalkakyykky- ja maastanostoyritykset, joissa Ano jahtaa varmasti maailmanennätysrautoja. Sen me näemme sitten hetken kuluttua, kun kisat lähtevät liikkeelle, eli kysymyksessä todella vahvojen miesten laji, voimanoston MM-kisat. Ja näin sitten päästään itse rautojen pariin. Vuorossa jalkakyykky sarjana 100 kiloa ja Kari Pönttinen Suomi toinen yritys. Ensimmäinen yritys sarjasta 330 kilosta epäonnistui, mutta Pönttinen korotti 5 kiloa. Ja nyt siis toinen nosto 335 kiloa ja jalkakyykky. Kari on tehnyt 340 kiloa jalkakyykyssä, joten ei tämäkään rauta pitäisi mikään mahdoton olla. Näin aloitusmerkki tuomarilta. Ja puhdas suoritus. 2-1 kuitenkin vaan tuomari. Mistä tämä johtuu? Yksi punainen valokyykky jäi toisen tuomarin mielestä hieman ylös. 350, 11 in. 350, 11 in. Ja tässä vielä tuo Kari Pönttisen toinen nosto 335 kiloa. Mikä on Kari Pönttinen miehiä? Kari on 28-vuotias metallialan yrittäjä Yli-Staros. Kilpailut voimanostossa viimeiset 3 vuotta. Ja näin sitten vuoro on 47-vuotias yrittäjä Laihialta. Arto Rajala 370 kiloa rautaa tangossa ja toinen yritys jalkakyykyssä. Arto ensimmäinen nosto kaatui hieman eteen, lähti hyvän näköisesti pohjasta, mutta sen jälkeen selkä pyöristyi ja mies istui. Ja näin aloitusmerkki. Nyt näyttää hyvältä. Ja hyvin tulee Arto ylös. Ja katsotaan sitten puhtaasti 3-0 nosto. Hyväksytään Arto Rajala, 370 kiloa on valmis. Next weight, 380. Record 12 in. 380. Record 12 in. So Jani Ihalainen from Finland. Näin nousee 370 kiloa Arto Rajala toimesta. Ja näin sitten vuorossa Jani Ihalainen, 20 vuotta nuorempi kuin äsken lavalla esiintynyt Arto Rajala, ja hänellä nyt 380 kiloa tangossa. Alkaa olla Jani ennätyspainoja. Nyt tarvitaan täydellinen suoritus. Huolellisesti haetaan oikea asento ja sitten tanko ylös ja aloitusmerkki. 380 kiloa ja Jani Ihalainen. Ja se tulee puhtaasti ylös. 3-0 hyväksytään tämä nosto. Se oli ilmeisesti nappisuoritus. Jani on pitkäksi mieheksi todella tekninen ja varma nostaja ja se näkyy myös tässä. Todella helpon näköinen nosto. Vuorossa edelleenkin jalkakyykky, toinen yritys ja nyt ovat raudat nousseet yli 400 kilon, 402,5 kiloa tangossa, kun lavalle tulee Saksan Harald Selsam. Hänen toinen yrityksensä 350 kiloa meni puhtaasti ja aika kova nosto, yli 50 kiloa aloituspainoista tähän säkeen. Huikea korotus. Selsamin oma ennätys taitaa olla 385 kiloa, eli peräti 17,5 kilon parannus. Ja kysymyksessä sarja 100 kiloa, eli 10 kiloa kevyemmät miehet kuin äsken nähty Jani Ihalainen ja Arto. Ja Arto Rajalahan on myöskin 100 kilon miehiä.
Rajala nosti 370 kiloa niin kuin näemme, ja nyt Selsamilla 402,5 kiloa aloitusmerkki. Ja Kyykystä lähdetään. Ja ylös tullaan, mutta nosto ei ole hyväksytty. Jäi selvästi vajaaksi. 2-1 ääni, taikka 1-2 tuomarit hylkäävät tämän Selsamin huikean yrityksen, todella siis parikymmentä kiloa jo yli miehen oman ennätyksen. Ja näin nosto jää vajaaksi. Se oli Selsamin toinen yritys. Sitten tulossa lavalle Suomen Kari Pönttinen, sarja 100 kiloa, 98,9 painoimies punnituksessa. Kolmas yritys 345 kiloa tällä pronssivitalimiehellä. Ja Takke taitaa olla miehen oma ennätys. Kyllä nyt on Karilla omat ennätyspainot ja tärkeä nosto pronssimitallikamppailua ajatellen. 28-vuotias metallialan yrittäjä Kari Pönttinen, kolmas yritys, sarja 100 kiloa ja tangossa siis rautaa 345 kiloa. Näin haetaan mahdollisimman hyvä nostoasento tankohartioille ja Kari Pönttinen. Aloitusmerkki on saatu ja näin lähtevät raudat nousemaan ja oma ennätys on valmis. Kari Pönttinen 2-1 tuomariääniin, 345 kiloa miehen oma ennätyspaino. Se oli Karilta nappisuoritus. Yksi punainen valo edelleen syvyydestä. Mutta hyväksytty suoritus joka tapauksessa. Näin nousee metallialan yrittäjältä 345 kiloa on valmista rautaa. Sarja 110 kiloa lavalle. Harri Hiissa kolmas nosto, 370 kiloa raudasta jalkakyykyssä ja Hiissan kohdallakin liikutaan ennätyspainoissa. Harrin ennätys on muistaakseni 5 kiloa enemmän, 375. Alla 2 hyvää suoritusta 340 ja 360 kilosta. Näin jälleen Harri hakee hyvää asentoa ja sitten aloitusmerkki tuomarilta, kun kaikki on valmista. Näin. Pohjaan ja ylös ja se oli siinä ei ilmeisesti mennyt, jäi vähän kyykkyyn. Jäi pikkasen ylös ja lisäksi siinä oli sellainen kaksoispomppu. Tanko laski välillä alaspäin. Katsotaan tässä vielä 2-1 tuomariäänin hyväksyt. Nosto hylätään 1-2. Riittävän alas menee kyykky. Tässä oli ilmeisesti tuo notkahdus. Tässä tulee se dippi, mistä nosto sitten viime kädessä hylätään. Myös syvyydestä saattoi tulla punaista. Seuraava mies radalle ja hän on Jim Gorell, USA. Sarja 110 kiloa, Gorellin painopunnituksessa 105,1 kiloa. Tämä on hänen kolmas yrityksensä, 372,5 kiloa tangossa rautaa. USA-mestaruuskisojen kolmonen. Ja tarvitsee tämän paino ehdottomasti, mikäli aikoo mitalikamppailussa pysyä mukaan. Korjataan tuo kuvaruutuun vielä, siis sarja on 110 kiloa Jim Gorellilla. Näin on. Ja näin Gorell 2-1. Tuomariäänin hyväksytty nosto 372,5 kiloa. Gorell siis, joka paino 105 kiloa. Hänet ilmoitettiin alunperin sarjaa 100 kiloa, mutta nostaa siis nyt 110 kilon sarjassa ja tekee onnistuneen kyykyn. Tällä nostolla Gorell haastaa suomalaiskolmikon. Joista seuraavana tulee lavalle sitten, kun tankoon pannaan rautaa Arto Rajalalle 380 kiloa. Arto Rajala kolmas
kolmas yritys, kolmas nosto Arto Rajalalta tältä todelliselta veteraanilta miehellä ikää, siis 47 vuotta, nostanut voimanostoa kilpailumielessä jo reilut 20 vuotta. Laihialta kotoisin oleva Rajala, joka painoi 99,5 kiloa punnituksessa. Sarjana siis 100 kiloa ja yleensä tulee mukaan vahvasti kannustamaan tätä laihialaista teräsmiestä, jolla siis kyykyssä nyt 380 kiloa. $370 meni varsin puhtaasti ja nyt sitten siis 380 kiloa aloitusmerkki. Ja 1-2. Siinäkin jäi ilmeisesti nosto vähän vajaaksi. Jäi vajaaksi ja loppuasento ei ollut aivan sääntöjen mukaan. 370 kiloa Rajala tulos siis. Ja lisää suomalaisväriä. Seuraavana 20-vuotias, 20 vuotta nuorempi Jani Ihalainen. Sarja 110 kiloa painoa Ihalaisella 109,6 punnituksessa. 380 kiloa on jo selvä Ihalaiselta. Ja nyt on miehellä 385 kiloa, eli 5 kilon korotus. Eli Ihalainenhan teki oman ennätyksensä tuolla 380 kilolla ja nyt vielä 5 kiloa lisää. Tangossa 395, eli Ihalainen nosti vielä 395. Korotti 15 kiloa. Jani Ihalainen, 27 vuotta. Erittäin tekninen nostaja. 395. Oma ennätys tangosta. Aloitusmerkki. Ja näin lähdetään ylös. Tanko tulee ylös. Uudesta tuomariäänin 3-0 ja 395 kiloa. Hieno suoritus. Nappisuoritus Janilta. Näin jälkeenpäin helppo jossitella, mutta siinä olisi tullut 50 kiloa jopa enemmän. Ja tulos olisi alkanut uudella 100-luvulla 4. Kyllä. Sitten Harald Selsam, joka äsken yritti jo 402,5 kiloa. Hänen kolmas yrityksensä mies aloitti 350 kilolla, sitten tuo huikea korotus 52,5 kiloa. Ensimmäinen yritys tästä 402,5 kilosta oli lupauksia antava ja nyt katsotaan sitten, onko tämä yritys onnistuneempi ja puhtaampi. Selsam tarvitsee tämän raudan ehdottomasti mestaruustaistelussa Rajalaa vastaan. Harald Selsam siis Saksa lavalle. Sarja 100 kiloa. Selsam, joka painoi punnituksessa 99,6 kiloa. Jeff onnistuu siis ensimmäisessä yrityksessä tästä 402,5 kilosta, mutta Selsam, jonka virallinen ennätys on luokkaa 370 kiloa, yrittää nyt siis todella huikeaa lisäystä tähän viralliseen omaan ennätyksensä. Ja nyt onnistuu. 2-1 tuomariäänin 402,5 kiloa. Ja mies tuuletaan tyytyväisenä totta kai. Harald Selsam ensimmäisenä rikkoo 400 kilon rajan. Mahtava suoritus saksalaiselta. Aivan sääntöjen rajamailla oleva nosto, mutta 2-1 hyväksytty. Vieressä Jani Ihalainen, joka venyi erinomaiseen suoritukseen avauslaissa jalkakyykyssä. Onneksi olkoon Jani
oma ennätys 395 kiloa. Ainakin noin päällisin näytti menevän aika helposti. No joo, tänään tuntui siltä, että lämmittelyt oli vähän huonoja, mutta kyykyt kulki kyllä. Paransin pikkasen ennätystä ja hyvältä tuntui, että vähän jäi vielä varaakin. Niin, tuo 395 meni niin helposti, että tuli siinä mieleen, että miksi et heittänyt 5 kiloa lisää? No, ajattelin, että otetaan nyt varmat pois ja katsotaan, onhan näitä kisoja vielä. Paljonko harjoituksessa on mennyt kyykyssä? No, ei näin paljon, että 380. Et 15 kiloa tuli siihen ennätystä nyt. Mutta 380 oli myöskin virallinen uusi kilpailuennätyksesi. Joo, kyllä. Entä sitten seuraava laji? Miten siihen valmistaudut? No, penkkipunnerus on mun huonoin osa-alue tässä ja se nyt tarvii alkaa lämmittelemään ja katsoa siitä sitten, että mitä tulee ja sitten alkaa kilpailu vasta kun pistetään tanko lattiaan. Joo, tässä vaiheessa olet kuitenkin ihan mukavasti mitalitaistelussa kiinni. No joo, mutta tää on urheilua ja palkinnot jaetaan vasta kun kisa on ohi. Kiitoksia Jani Ihalainen ja onnea tuohon seuraavaan lajiin sitten penkkipunnerukseen. Kiitoksia. Jim Corell. Näin on siirrytty sitten seuraavaan lajiin, eli penkkipunnerukseen, kun vuoroon tulee Suomen Harri Hiissa, toinen yritys, ja tangossa painoa 220 kiloa. Harri Hiissa, 40-vuotias vahtimestari Helsingistä, toisessa yrityksessä. Hiissalla meni ihan mukavasti myöskin tuo kyykky 370 kiloa. Ja nyt siis toinen yritys, penkkipunnerus, sarja 110 kiloa. Näin. Tuomariääni 2-1. Vähän aikaa kestää nuo tuomareiden hyväksymiset, 2 keltaista, 1 punainen, ja se tarkoittaa sitä, että Harri Hiissa 220 kiloa on valmis. Seuraavana tulee lavalle sitten Harald Sesam, mies, joka kyykkäsi 402,5 kiloa. Ja saksalainen siis tässä vaiheessa ensimmäisen lajin jälkeen johdossa. Selsamin ensimmäinen nosto oli 215 kiloa. Ja Selsam siis sarjassa 100 kiloa, painoi punnituksessa 99,6 kiloa. Tässä on Sakke käytäntö se, että punnitus suoritettiin 48 tuntia ennen kilpailua. Näissä VPC-kilpailuissa kilpailija punnitaan 24 tuntia. Se on 24 tuntia. Ennen kilpailua. Paljonko ehtii 24 tunnissa vetää lisää painoa? Nämä 100 kilon sarjan nostajat painavat 5-8, jopa 10 kiloa enemmän kuin punnituksessa. Ja rinnalle jää Selsamin yritys 225, 215 edelleenkin Harald Selsamilla, ja oli aika ponnettomanakin yritys kyllä. Ei näyttänyt olevan nyt ruutia Selsamin käsissä tänään. Ehkä kovat jalkakyykyt painavat vielä. Tässä on myöskin tarkoin määritelty tuo oteleveys. Tankoon on merkitty kohdat 81 sentin etäisyydelle toisistaan ja sen leveämpää otetta ei saa käyttää. Jim Corell, USA, Yhdysvallat, ja sarja 110 kiloa, 227,5, eli 2,5 kiloa lisää. Pienet hilut oli päihin ja näin 227,5 ja penkillä Jim Corell. Jim, joka kyykkäsi 372,5. Punnertaa, mutta tätä suoritusta ei voida hyväksyä. Siinä nosto katkeaa kesken, siihen tulee tuo nytkähdys. Kädet pettävät puolivälissä ja nosto jää siihen. Selsamilla pohjana siis 215, joka äsken epäonnistui. Nyt Jim Corellilla pohjana 215. Ja sitten vuoroon Kimmo Rautio.
28-vuotias tamperelainen. Ensimmäinen yritys 215 meni puhtaasti, nyt siis painoa tangossa rautiolla 230 kiloa. Kari Ihalainen tuossa aikaisemmin onnistuneesti nosti 210 kiloa, hänelle onnistui ensimmäisessä yrityksessään. Ja nyt sitten suomalaisyleisö yltyy kannustamaan aina Kimmo Rautiota, jolla 230 kiloa tangossa ja toinen yritys. Ja nosto katkeaa. Tällä kertaa vielä liikaa 215 kiloa Kimmo Rautiolla ensimmäisessä onnistuneessa yrityksessä. Ja sitten tämä sarjan ikäpresidentti 100 kiloa ja Arto Rajala. Päättäväisen näköisenä 47-vuotias laihialainen. Ja hänellä tangossa ikämiesten maailmanennätysrauda. Mutta Arto Rajala, niin ikämies kuin onkin, taistelee myöskin erittäin vakavasti tämän 100 kilosarjan voitosta. 225 meni puhtaasti, nyt siis 235 ja ikämiesten maailmanennätysyritys Arto Rajala, Suomi ja Laihia. Ja lähtee, mutta ei aivan riitä tällä kertaa. 3 punaista. Se ei kaukana ollut. Loppuojennusta vaille. Harmi, sillä tämä on tärkeä nosto Artolle. Mikäli Selsam jää 215 kilon ja Rajala tämän 235 selvittää, tuleehan 12,5 kilon päähän Selsamia ja lisäksi Arto on vaakalla 100 grammaa kevyempi. Miten miesten erot maastanostossa? Etukäteen Rajala on noin 10-15 kiloa vahvempi. Toisen kierroksen päättää Englannin Patrick McGuire. 225 kiloa meni häneltäkin ja nyt 235, sama paino kuin äsken Arto Rajalalla. Toinen yritys Patrick McGuire. McGuirella on Raution kanssa tilanne, että heidän pitää saada penkkipunneruksessa kaulaa pönttiseen pysyäkseen pronssitaistossa vahvoilla. Eikä nouse tämäkään 235 kiloa, kun nostajana Iso-Britannian Patrick McGuire. 225 jää hänelle tulokseksi tässä vaiheessa ja 235 odottamaan sitten kolmatta yritystä. Näin ja toinen kierros on täynnä penkkipunneruksesta, jossa tällä hetkellä kärjessä onnistuneella suorituksella 220 kilolla on Harri Hiissa. Siinä vähän ammoniakkia Jani Ihalaisen sieraimiin ja sitten mies penkille. Kolmas yritys, penkkipunnerus 215 kiloa. Ja tämä on tärkeä yritys Janilla, jolla oli loistava kyykky, 395 kiloa oma ennätys. Ja nyt sitten tämä ylös. Ja nyt se tulee puhtaasti, hienoa. 3-0 äänin. Eihän siinä ollut mitään epäselvääkään. Jani Ihalainen 215 kiloa. Todella helppo ja varma suoritus Janilta. Penkkipunnerus on yleensä Janille ollut sellainen murheenkryyni. Kisoissa useimmiten tuloksena vain yksi onnistunut nosto. Ja sitten lisää suomalaisväriä. Krister Kangas. Sama paino, 215 kiloa. Krister Kangaksella. Kangas käyttää penkkipunneruksessa harvinaista vastaotetta. Sillä eliminoidaan olkapäihin kohdistuva rotaatio. Kyynärpää pysyy tangon alla paremmin ja komeasti rauta liikkuu Kristeriltäkin. 215 onnistunut suoritus myöskin. Krister Kangas myöskin 110
kiloa sarjassa nostava suomalainen, toinen onnistunut suomalaisnosto. Sitten mennään 217,5 kiloon. Steve Middleton, Iso-Britannia. 210 on hänellä onnistunut nosto toiselta kierrokselta. Ja nyt siis 7,5 kiloa lisää. Steve Middleton, joka nostaa siis edelleenkin 110 kilon sarjassa. Middleton ja Hiissa kyykkäsivät 360 kiloa miehen ja tämä Middleton tarvitsee pysyäkseen Hiissan kannoilla ja hyvin tulee. 217,5 on kevyttä. Tässä nostossa Hiissallahan on jo 220 onnistunut nosto. Sitten 402,5 kiloa kyykännyt Saksan Harald Selsam, joka johtaa siis tuon jalkakykyn jälkeen 100 kilon sarjaa. Hän on vuorossa seuraavana. Ja 225 Selsamilla tässä nostossa. Ensimmäinen 215, toinen 225, ei noussut ja nyt siis samasta painosta. Kolmas yritys. Onnistunut nosto tästä. Selsamille pitää miehenne vahvasti kiinni kilpailun kärjessä 100 kilon sarjassa. Eikä nouse. Kilpailu kiristyy, 215 kiloa jää Harald Selsamin tulokseksi. Sitten 227,5 kiloa. Jim Corell. Seuraavaksi Corell, jonka tulokseksi kyykyssä tuli 372 kiloa. Hän myöskin sarjassa 110 kiloa. Ja Jinkin kolmas yritys. Corellin kohtaloksi saattaa koitua kova 22,5 kilon korotus aloituspainoon. Yllättävän vaatimattomalla painolla hän lähti todella liikkeelle. 205 kiloa oli ensimmäisessä yrityksessä. Ja hyväksytäänkö nosto? Kyllä, hyvältä näyttää. Väkisin mies puristaa raudat suorille käsille. Joo, ja vaikka se vähän aikaa kesti, niin siinä ei missään vaiheessa suoritus katkenut. Nosto ei pysähtynyt, ei ollut eriaikaista ojennusta. Takapuoli pysyy penkissä. Ei ole mitään syytä ylätä nostoa. Tiukka, mutta täysin sääntöjen mukainen suoritus. 227,5 kiloa tulokseksi Jim Corellille. Penkipunneruksessa Harri Hissa. Harri Hissalla 220 meni aika kevyen näköisesti, nyt 230 kiloa. Ja nyt aletaan liikkua jo ilmeisesti myöskin miehen ennätyspainossa. Tämä on Harrin, sama kuin Harrin henkilökohtainen ennätys. Ja nyt Middletonin ja Corellin suorituksissakin alkaa näkyä tämä kilpailun koveneminen. Rutistusta alkaa löytyä lisää. Harri Hissa. 40-vuotias helsinkiläis vahtimestari siis nyt kolmassa yrityksessä 230. Ja ei valitettavasti nouse. 220 ja Harri Hissa tulokseksi. Corellhan nosti 227 ja puoli, eli siinä tuli 7,5 kiloa amerikkalaisen hyväksi eroa, kun siirrytään sitten sarjaan 100 kiloa ja vuoroon jälleen Arttu Rajala. Toinen yritys tästä 235 kilosta, ja sehän on siis niin kuin jo aikaisemmin tuli todettua ikämiesten maailmanennätys, se on ikämiesten Euroopan ennätys.
225 kiloa Artolla jo pohjalla. Ja nyt siis toinen yritys 235 kilosta. You can do it. Ja ratkaiseva nosto mestaruuskamppailua ajatellen. Come on, Arto. Ja näin nousee. Voi. Ei suorassa. Se oli jälleen aivan siinä. Sorry, Arto. Kädet eivät aivan suoristu siinä lopussa. Näytti jo ihan hyvältä. Lähti todella hyvin rinnalta ja näytti jo siltä, että Arto Raudan selvittää, mutta aivan loppuennusta vaille nosto jää. 2.25. From Finland. Nice body, Kimmo Rautio. Ja sitten On lahtattu, Kimmo Rautio. Kimmo Rautio. ...230 kiloa. Yes, the finish lifter, Kimmo Rautio. Yes, come on, help me. Kimmo Rautio nosti vielä 235. Hän epäonnistui 230. Jalkavuosta riskipide 5 kiloa lisää. Rautio tietää tilanteen ja penkissä on saatava hyvä tulos. Näin lähtee tankoon. Nousee. Eikä nouse. Siinä toinen käsi jää jälkeen. Sama tilanne kuin Rajalalla. Hieman ennen loppuasentoa ruuti loppuu. Ja Näin Raution tulokseksi 215 kiloa Kimmo Rautiolle, tamperelaisnostajalle. Ja sitten viimeisenä tulee nostamaan Patrick McGuire, Iso-Britannia. Ja hänellä niin ikään 235 kiloa tangossa. 225 mies nosti ensimmäisellään. Toinen yritys 235 epäonnistui ja nyt sitten sama paino ja kolmas yritys. McGuire jäi vain 300 kiloon jalkakyykyssä, mutta nyt on mahdollisuus sitten parantaa asemia onnistuneella nostolla tästä 235 kilosta. Mutta ei nouse. Se näkyy tuossa rinnalta lähdössä. 225 jää Patrick McGuiren tulokseksi. We continue in 35 minutes. Onneksi olkoon Arto Rajala. Hieno penkkipunnerus. Siinä jäi kuitenkin maailmanennätys jäi oikeastaan vain millimetriä päähän. Joo, se jäi harmittavan vähän jäi, että tuossa yritin kuroa kiinni tämän saksalaisen etumatkaa ja olisin tarvinnut tuon, että olisi tämä viimeinen laji helpompi, mutta peli ei ole vielä menetetty. Niin olet maasta, jossa ainakin noin ennakkoon vahvempi kuin Selsam. Joo, kyllä mä siinä haastan nyt saksalaisen, että katsotaan. Oletko muuten tyytyväinen näihin kahteen ensimmäiseen lajiin? No nämä kaksi ensimmäistä lajia kyykössä mulla jäi tulostavoitteesta reilu 10 kiloa ja penkkipunneksi mulla oli tavoitu tämä uusi ikämiesten maailmanennätys rauta, että sen verran pikkasen jäin. Mutta aina näissä kisoissa pikkusen niin kuin ei pääse ihan maksimiin, kun on tämmöiset viikon kestävät kisat, missä on täällä tuomarina ja toimitsijana mukana. Niin. Mutta kyllä tämä tästä. Arto Rajala, mikä pitää vielä 47-vuotiaat taistelee mukana taistelemassa maailmanmestaruudessa ihan yleisessä sarjassa? No ihan niinku tää lajirakkaus, että mä tykkään tästä lajista ja voimailusta aina tykännyt, että tulen varmasti harrastaa lopuikäni tätä. Ei muuta kuin mukana vaan lajissa ja onnea vielä tuohon viimeisen lajin maastanuun. Joo, kiitos. Niin, Harri Hiissa, myöskin hieno taistelu tuossa, eikä se kovin monesta millistä ollut sinullakaan tuo viimeinen penkkipunnerus kiinni. No ei ollut joo, tosiaan sen olisi vielä tarvinnut tuossa kyykyssä, oli viimeinen kyykky, mä vähän kämmäsin itse siinä, että nyökähti vähän ja se hylättiin sen takia, että niin mä olisin tarvinnut sen, että mutta taistellaan loppuun asti, tässä on vielä maastaveto jäljellä. Ja... Kyllä ja maastavetohan on silloin myöskin hyvä laji. Kyllä joo, maastaveto on ollut aina vahva laji ja se on yleensä aina suomalaisilla kaikilla niin vahva laji, että niin kyllä tästä ainakin mitallista taistellaan vielä sitten kovasti. Hienoa Harri, mitä muuten noin vedät yhteen tätä kilpailua tähän mennessä?
Onko mitään yllätyksiä omassa sarjassasi? No ei oikeastaan, että tää on mennyt oikeastaan niin kuin sen mukaan, että kun mitä oli Vaasassa keväällä alkukesästä SM-kilpailut, niin sen järjestyksen mukaan tää on mennyt oikeastaan, että meidän suomalaisilla. Aivan. Joo. Miten sitten alkupainotusta maastavedosta? Joskus jotkut legendaariset amerikkalaiset nostajat ovat sanoneet, että ensimmäisessä yrityksessä oma ennätys, sitten maailmanennätys ja loput jätetään herran haltuun. Mikä on sinun taktiikkasi? No ei, otetaan ensimmäinen varman päälle. Ja mulla on ollut vähän ongelmia takareiden kanssa. Että mä katsotaan ensin se aloituspaino ja sitten katsotaan tilanne, että mitä tarvii seuraavaan, jos niin mitallista taistelee, ja viimeiseen laitetaan sitten kaikki. Näin, ei muuta kuin taistelemaan. No, kiitos. Näin sitten lavalle Jim Corell. Toinen yritys rautaa tangossa 320 kiloa, ja Jim Corellhan on 110 kilon sarjassa kahden lajin jälkeen kakkosena yhteistosuudella 600 kiloa, ja nyt siis 320 kiloa. Jim Corell. Tänä lähtee jenkki, mutta ei nouse. 3 punaista ja 305,5 on Jim Corellin. Jani Ihalainen, Arto Rajala, veteran nummer 2 in the ring Näytyy yksinkertaisesti vain, että paino oli liikaa. Riskiselästä loppui voima. Sitten Harald Selsam, joka kyykkäsi 402,5 kiloa, johtaa 100 kilosarjaa, ja nyt toinen nosto 325 kiloa tangossa. Ja sarjan 100 kiloa mestaruustaistelu alkaa nyt. Ja jatkuu, sillä Selsam epäonnistui ja se avaa mahdollisuuden Arto Rajalalle ennen muuta. Rajalalla on toisessa nostossa 332 ja sillä hän menee onnistuessaan johtoon. Sitten seuraavana lavalle Jani Ihalainen, kun tässä vielä Harald Selsam, joka siis teki ainoana 400 kiloa ylittävän tulokseen jalkakyykyssä, mukaan lukien molemmat sarjat 100 ja 110 kiloa, jotka nyt ostavat yhdessä. Ja itse asiassa käytännössähän Sakke ei näissä sarjoissa, jos otetaan 90 mukaan, niin nuo maailmanennätykset ovat oikeastaan aika samoilla lukemilla kaikissa kolmessa sarjassa. 90-kiloisten ja 110-kiloisten tilastoja vertaillessa tulee esiin selviä eroja, mutta 100 ja 110-kilosissa aika lailla samoja rautoja liikutellaan. Seuraavana liikuttelee rautaa sitten Jani Ihalainen. Suomi johtaa 110 kilon sarjaa penkin ja jalkakyvyn jälkeen yhteistuloksella 610 ja nyt sitten 330. Ensimmäinen onnistunut nosto oli 320 ja nyt tulee 3 valkoista ja 330 kiloa. Se on Jani Ihalaisella jo kasassa, eli 940 tällä hetkellä yhteensä Jani Ihalaisella, ja Jani on vahvasti, voidaan sanoa jo kyllä mitallissa kiinni ainakin. Vähintään hopeaa tulee Janille. Tässä nähtiin se, että pitkäkin mies voi vetää sumotyylillä, kun tekniikka on hanskassa, niin homma käy. Eli sumotyyli tarkoittaa sitä, että jalat tässä maastavedossa ovat leveällä, jolloin tavallaan tuota nostomatkaa lyhennetään. Aivan. Niin sanottu välistä veto. Sitten Arto Rajala, joka harmittavan lähelle jäi tuota ikämiesten maailman Euroopan ennätystä penkkipunneruksesta. Ja nyt sitten tämä ylös, niin kuin Sakke sanoi, Arto Rajala siirtyy johtoon 100 kilon sarjassa. Selsaman äsken epäonnistui, mutta voi. Ei. Mikä tässä meni vikaan? Jäikö jollain paino, lähtikö se liian edestä? Kyllä näytti siltä, että Artola alkoi selkä antaa periksi heti alkuvaiheessa, eli sieltä on kovat kyykyt verottaneet voimia. Kari Pönttinen, sarja 100 kiloa tulossa kolmanteen yritykseen, 312,5 kiloa. Ja kyykyn ja penkin jälkeen Kari Pönttinen kolmantena tuloksella 545 kiloa. Ja nyt on kysymyksessä pronssimitali varsin pitkälle Kari Pönttiselle. Tämä ylös ja mitali alkaa olla varma.
Ja Kari nostaa kapealla otteella. Mutta valitettavasti tämä ei mene enää ylös. Tulokseksi jää 305 kiloa Kari Pöntiselle. Mutta sekin riittänee. Pronssimitalia riittää tässä 100 kilon sarjassa. Kun seuraavana sitten siirrytään sarjaan 110 kiloa Jim Corell. Ja hänellä 320 kiloa. Toinen yritys, ensimmäinen epäonnistui äsken. Kolmas yritys ja toinen yritys 320 kilosta Jim Corellilla, joka oli toisena 110 kilon sarjassa yhteistuloksissa 2 lajin jälkeen jalkakyykyn ja penkin. Ja Corellkin vetää välistä, eli leveällä otteella. Ja sitten tuo perinteinen käsiote. Ja punaista 3 kertaa, eli seuraavaa kertaa jää Jim Corellin yritys. 305 kiloa, 5,5 jää hänen tuloksekseen. Sitten tulevat vuoroon Steve Middleton, Patrick McGuire ja Harry Hiissa, joka on nyt vahvasti nousemassa mitalleille nimenomaan, kun Jim Corell epäonnistui. Hiissalla on vielä paikka. Tuosta käsiotteesta, onko muuten käytetty missään vaiheessa niin, että käsiotte on molemmissa käsissä samoin päin? Vielä tänäkin päivänä jotkut nostajat käyttävät tätä niin sanottua myöntäotetta, ja silloin käytetään myös peukalolukkoa, eli peukalo laitetaan sinne sormien ja tangon väliin, ja se ei ole niitä mieluisimpia otteita. Vaatii jonkin verran kivunkestokykyä. Näin Harald Selsam, mutta nosto ei ole täysin puhdas, 2 punaista, 1 valkoinen, ja ilmeisesti siinä ei jalat oikein suoristuneet. Näyttää siltä, että Selsam työntää tässä vaiheessa polvet tangon alle. Lisäksi nosto tulee ylös vaiheittain hieman nykien, ja reisikannatuksesta ilmeisesti hylätty nosto. Ja se tarkoittaa sitä, että 300 Selsamilla tuloksena tässä vaiheessa 310 kiloa, ja nyt on sitten Arto Rajalalla kaikki mahdollisuudet nousta maailmanmestariksi. Ensimmäisenä kuitenkin nostamassa Middleton, Iso-Britannia, ja epäonnistunut nosto hänelläkin. Tipalla oli tällä. Middleton olisi jo mennyt Hiissan edelle. Samalla tuloksella, mutta kevyempänä. Ja Harry Hiissa on vielä odottamassa omaa vuoroa, samoin Jani Ihalainen, Arto Rajala. Krister Kangas, jonka ensimmäisen yrityksen epäonnistuminen päätti miehen kilpailun. Kangas loukkasi takareitensä ensimmäisessä lajissa jalkakyykyssä. Hän pisti ensimmäisen yrityksen tankoon painoa 350 kiloa. Mutta jalka ei sitä kestänyt, ja näin Krister Kangas valitettavasti, joka oli 3. 110 kilon sarjassa 2 lajin jälkeen, joutui jättämään leikin kesken. Näin Patrick McGuire, Iso-Britannia, hänkin lavalle. Ja tähän nostoon tiivistyy sarjan 100 kiloa pronssikamppailu. Mikäli McGuire raudan selvittää, nousee hän Pönttisen kanssa tasakiloihin ja menee kevyempänä pronssille. Mutta ei nouse. Pönttinen ottaa pronssia. Pysyy 3. sarjassa 100 kiloa, jossa kultataistelu on vielä auki. Ja se nimenomaan kulminoituu Arto Rajalan yritykseen 332,5 kiloa ylös, niin silloin Arto Rajala on maailmanmestari. Sitä ennen Rajalle ja lavalle tulee kuitenkin Harry Hiissa. Ja tällä nostolla Hiissa yrittää kirkastaa sarjan 110 kilo pronssimitalinsa hopeiseksi. 327 kiloa ja Harry Hiissa.
40-vuotias helsinkiläinen vahtimestari. 3. yrityksessä ja yleisö tulee mukaan vahvasti. 327,5 kiloa. Harri Hiissa, kapea ote. Ja Tanko nousee koko ajan, nousee suoraksi. Näin. Upea nosto. 3 valkoista ja Harri Hiissa nousee mitallista hopealle. 327,5 kiloa. Se nostaa todella helsinkiläisen pronssimitallilta hopealle sarjassa 110 kiloa. Siinä nähdään todellinen tahtoveto. Raakaa voimaa ja pahaa luontoa. Ja sentti sentiltä perille asti. Sitten seuraava nostaja, joka on Arto Rajala. Ja nyt on kysymys 100 kilon maailmanmestaruudesta. Arto Rajala 332,5 kiloa. Haran Selsam epäonnistui. Tämä ylös 47-vuotiaalta Arto Rajalalta, joka yritti jo tuossa penkkipunneruksessa ikämiesten maailmanennätystä. Huolellinen keskittyminen. Ja selkä sanoo ei. Tähän päättyy Arto Rajalan kilpailu. Se päättyy kuitenkin hienosti hopeamitaliin. 352,5 kilograms for the Saturday of Jani Ihalainen. Sitten Jani Ihalainen ja rautaa 352,5 kiloa. Ja silloin on kysymyksessä ilmeisesti miehen oma ennätys. Tässä on Janin maastavetoennätys ja samalla yhteistulosennätys kaunistuu 30 kiloa tämän noston myötä. Jani Ihalainen, joka on voimanostajaksi poikkeuksellisesti pitkä, näin voi sanoa. Tähän sarjaan 110 kiloa on tehnyt jo upeata työtä. Johti 2 lajin jälkeen yhteistuloksella 610 kiloa, 215 kiloa penkillä, 395 kiloa oma ennätys myöskin tuossa jalkakyykyssä. Ja nyt sitten, niin kuin Sakke sanoi, oma ennätys raudassa, maastavedosta ja sitten upea yhteistulos. Ennätys, se syntyy. Jani on jo voittanut maailmanmestaruuden, se on selvää. Nyt kaunistellaan vielä numeroita, kaunistellaan omaa ennätystä ja hänkin nostaa leveällä otteella. Ja näin lähtee, mutta käsi. Pettääkö siinä ote? Näpit eivät pidä, se on Janilla ollut maastavedossa aina vikana. Että jalat ja selkä vetää, mutta näpit ei pidä. 330 kiloa yhteistulos joka tapauksessa. Upea 940 kiloa. Ja Jani Ihalainen, huolimatta siitä, että he onnistuu tässä viimeisessä ennätysyrityksessä, voittaa selvästi sarjan 110 kiloa. Onneksi olkoon Jani Ihalainen loppusaakka, hienoa tasaista työtä. Siinä oli vielä oma ennätys erittäin lähellä parantua. No joo, että tänään meni penkki ja maastanosto huonosti, mutta kyykky kulki ja riitti tänään tähän sitten. Maailmanmestaruus varsin selvällä erolla. Oliko se mitä lähdit hakemaan? No, tää oli oikeastaan viimeinen harjoitus. Meillä on 2 viikon kuluttua Jenkeissä kilpailut. Mutta tää sopii mulle ja kyllähän tää kivalta tuntuu. Kerro vähän taustastasi, omasta voimanostourastasi. 12 vuotta on mulla takana ja siitä 10 kilpailua. Ja pikkuhiljaa ollaan paranneltu tuloksia ja toivottavasti jatkuu vielä. Onko tämä se sarja, missä nostat jatkossakin? Ei. Todennäköisesti mä vaihdan ensi vuonna sarjaa ylemmäs. Että on niin paljon tiputusta, että mä joudun tiputtaan tähänkin kilpailuun 9 kiloa. Että se alkaa olla liikaa. 352,5 kiloa oli tangossa tuossa maastavedosta. Onko se noussut harjoituksessa? On 350,5 nostanut kilpailuissa. Mut nyt on toi näppiongelma, että tanko ei pysy käsissä. Mut siihen kun löydetään ratkaisu, miten saadaan voimaa, niin tulee vielä lisää.
Minkälaisiin tavoitteisiin sitten tuonne suuren veden taakse? Mä lähden hakemaan sieltä paikkaa finaaliin. Eli 3 parasta pääsee finaaliin ja se on tavoite. Ja finaalissa pitäisi olla sitten kunnossa, mikä on helmikuussa. Ei muuta, Jani, kuin onnea tästä menestyksestä vielä ja onnea myöskin ennen muuta jatkoon. Kiitoksia. Kiitoksia. Näin saatiin sarjat 100 kiloa, 110 kiloa jännittävien loppuvaiheiden jälkeen päätökseen ja myöskin hienoin suomalaistuloksin. Sarjassa 100 kiloa tässä nostava Arto Rajala taisteli loppuun saakka maailmanmestaruudesta. Viimeiset maastavedot eivät kuitenkaan onnistuneet ja näin mestaruuden vei Harald Selsam Saksasta yhteistuloksella 927,5 kiloa. Arto Rajalalle, 47-vuotiaalle laihialaiselle, upeasti hopeata. Kari Bröntinen otti pronssia tuloksella 850 kiloa ja pistesijoille Patrick McGuire, Richard Primo ja Kimmo Rautio, joka joutui valitettavasti jäämään ilman tulosta maastavedosta. Ja sitten tuohon raskaampaan sarjaan 110 kiloa. Siinä todella maailmanmestaruus upeasti Jani Ihalaiselle, joka yritti vielä kaunistella tuota lopputulostaan 940 kiloa viimeisellä maastavedollaan, mutta sormet eivät pitäneet. Mutta ylivoimainen voitto upealla tuloksella 940 kiloa. Harri Hiissa nousi hienosti maastavedon ansiosta hopealle ohi Jim Gorellin 907,5. Hänen yhteistuloksensa 905,5 kiloa Jim Gorellilla. Sitten neljänneksi Iso-Britannian Steve Milton, 5. Dirk Lewandowski Saksa, 6. Herbula RV Ranska, Krister Kangas, joka jäi ilman tulosta tuossa maastavedossa tuon valitettavan reisivamman takia, sitten jäi suomalaisista 8. Ja sitten mainoskatkon jälkeen astuvat lavalle raskaammat miehet, raskaat sarjat. Niin, vierelläni Ano Turtiainen, mies, joka on tämän upean kilpailun takana. Ano, kerro vähän taustoita. Miten tähän päädyttiin ja kuinka saatiin nämä voimamiehet tänne urheilutalolle? Pari vuotta sitten Las Vegasissa maailmanmestaruuskisoissa haettiin tälle vuodelle kisajärjestäjää ja oltiin suunniteltu, että me haetaan niitä ja sitten saatiin se. Ei oltu yhtään varmaa, kun lähdettiin hakemaan, mutta saatiin ja nyt ollaan tässä tilanteessa. Ja kysymyksessä on aikamoinen näytön paikka. Kyllä joo, että Rahaliiga on tulossa nyt Eurooppaan ja tämä oli näyttökisa sille ja nyt on tullut hyvää palautetta. Kaikki puolin onnistunutta myöskin suomalaisten suoritukset. Minkälaista rahoista puhutaan sitten, kun lähdetään punnehtamaan penkiltä ja rahasta? No kyllä se sitten, kun mennään sinne finaaliin USAhan, niin siellä puhutaan jo täysin onnistuu ja tulee maailmanennätyksiä niistä bonukset erikseen, niin tuolta 15 000 20 000 taalaan per kisa. Ne tulokset, mitä täällä on nyt nähty urheilutalolla, menestytäänkö niillä tuloksilla Rahaliigassa? Kyllä. Iltapäivällä nähdään kyllä, missä liikutaan. Ja niin iltapäivällä liikkuu myöskin Ano Turtiainen. Minkälaisiin ajatuksiin omaan sarjasi 125 kiloon tänään? Kyllä jää hyvillä mielin. Penkkipunarus on huono käsivamman vuoksi, mutta jalkakykyssä ja maastonossa ajetaan maailmanennätystä sekä yhteistuloksessa. Ja iso sydän on kunnossa? Kyllä. Ja katsotaan vielä tuossa, näytä vielä tarkemmin tätä Rahaliigan maailmanmestaruusvyötä. Se on upean näköisenä tuossa sinulla olkapäälläsi. Eli tällaisesta vyöstä ja rahoista lähdetään sitten nostamaan myöskin suomalaisvoimia. Ei muuta kuin onnea ja menestystä iltapäivän Ano Turtiainen. Kiitos. Kiitos.
Ja nyt on sitten edetty jo niin pitkällä iltapäivään, että vuorossa ovat raskaimmat sarjat. Ja lavalle ensimmäistä kertaa jalkakyykkyyn 34-vuotias helsinkiläinen voima-aluealan yrittäjä ja tämän kilpailun promoottori Ano Turtiainen. Anon aloituspaino siis 450 kiloa. Anollahan on maasta noston maailmanennätys tässä sarjassa, se on tasa 400 kiloa. Tämän sarjan maailmanennätys jalkakyykyssä on 467,5 kiloa ja uskotko Sakki, siihen on tänään mahdollisuuksia? Kyllä, täydet mahdollisuudet. Ano on loistavassa kunnossa. Mies, joka on siis tuon rahaliigan tämän sarjan hallitseva mestari myöskin ensimmäisessä yrityksessään ja yleensä tulee todella vahvasti mukaan. Kun Ano valmistautuu ensimmäiseen yritykseensä, näin sitten hetken kuluttua, kun kaikki on valmista, tuomarilta aloitusmerkki. Ano valmistautuu jokaisen nostoon erittäin huolellisesti ja tangon irrottaminen telineistä on hänellä tarkkaa työtä. Ja näin ensimmäinen nosto. Tässähän reiden ylärepinnan täytyy mennä samalle tasolle kuin 3 kiloon. Suoritus on oikea. Ja näin nousee 4,5 kiloa. 3 valkoista ja Ano Turtiainen avannut hienosti tämän kilpailun. Varma avaus Anolta. Ja yleensä odottaa sitten lavalle toiseen yritykseen Niko Lääperiä. Niko nostaa sarjassa alle 140 kiloa, painoa punnituksessa 127,6 kiloa. Ensimmäinen nosto 370 kiloa puhtaasti tältä 33-vuotiaalta kerkkoolaiselta. Ja näin Niko painaa ja painaa 3 valkoista taululle ja puhtaasti 380 kiloa. Hyvä nosto Nikolta. Täysin puhdas hallittu nosto. Lääperi on tollanen Harri Hiissan kanssa samantyylinen raakarutista ja siinä ei turhia tyylitellä. Ja sitten seuraavana lisää sinivalkoista väriä. Lavalle Marko Patteri, 31-vuotias tamperelainen vahtimestari, on menestyksellisesti osallistunut myöskin voimamieskisoihin. Ensimmäinen nosto 370 kiloa meni puhtaasti ja nyt sitten 20 kiloa lisää, 390 kiloa. Toinen yritys ja Marko on näitä superraskaan sarjan miehiä, painoin punnituksessa 141 kiloa, eli nostaa sarjassa yli 140 kiloa. Marko Patteri. Aloitus 370 liikkui kyllä siihen malliin, että tämä 390kin pitäisi tulla vielä ihan mukavasti. Näin aloitusmerkki. Mutta tämä ei onnistu. Sakke, mikä siinä meni pieleen? Se näytti alkuasennossa oleva heti jotain pielessä. Mies oli aivan etukumarassa ja nosto pyrki koko ajan menemään läpi, että hänellä ei ollut oikein mitään otetta tuohon rautaan. Ja kun katsotte noita polvisiteitä, niin samoin näistä tukisiteistä, niissä on myöskin omat tarkat määräyksessä. Side saa olla 8 senttiä leveä ja 2,5 metriä pitkä. Samoin materiaalit on tarkkaan määrännyt. Ja sitten saa itse asiassa sitä tuon polven ympärille laittaa kuinka laajalla alalla tahansa. Kun vaan tuo pituusmäärä pitää pysyä noissa rajoissa. 20 sentin matkalle sidettä saa kääriä. Jälleen sitten sarjaan plus 140, eli superraskaaseen sarjaan. Ja yleisö vielä kerran mukaan. Nostamaan Kari Kalliola 400 kilo, ladies and gentlemen. Helsingistä, ikää 34 vuotta, miehellä, joka paino ylös
390 kiloa ensimmäisellä yrityksellään. Kari painoi punnituksessa 136,60, mutta nostaa siis superraskas sarjasta. Ja näin aloitusverkki. Ja Kalliola painuu. Ja Lyvyys riittää kyllä. Ja niin riittää voimatkin. Näin 3 valkoista ja 400 kiloa on ensimmäistä kertaa kyykitty tässä. Tuolla aikaisemmassa sarjassa jo Haron Selsan sarjassa 100 kiloa, alle 100 kiloa, nosti 402,5 kiloa. Tämä 400 oli Kari henkilökohtainen ennätys. Sitten pannaan rautaa lisää 5 kiloa, 405 kiloa seuraavaksi ja nostamaan Jarkko Keisala. Pohjalaista voimaa, 31-vuotias kirvesmies Lapualta. Jarkko Keisala painoi punnituksessa 119 kiloa. Ja nyt Jarkko sitten toiseen yritykseen. Rautatangossa 405 kiloa. Ja Jarkolla myöskin omat ennätykset tangossa. Ja näin tullaan ylös. 3 valkoista, Jarkko Keisala. Uusi oma ennätys, 405 kiloa. Hieno avaus Jarkko Keisalalta. Tästähän kaivoi tässä vaiheessa, jos äkki sanoa, että rakennellaan suomalaista kolmoisvoittoa mahdollisesti. Kyllä hyvältä näyttää. Kautta aikain 3. suurin jalkakyykky Suomessa. Kaikki sarjatkin huomioidaan. 410 kiloa, eli 5 kiloa lisää jälleen. Ja sarjaan plus 140 kiloa. Peter Tsekloan, Englanti, ensimmäisellä 375 kiloa. Tässä sanotaan, että Peterin kotimaa oikeastaan on tarkkaan ottaen Jersey saari. Hän on 44-vuotias turvallisuusalan yrittäjä, turvamies Peter Tsekloan. Ja nyt Tsekloan toiseen yritykseen 410 kiloa niskaan. Trekloun verytteli täällä alkuviikosta veteraanisarjoissa 9,5 kiloa yhteistulokseen, mutta nyt ollaan tekemässä ihan toisenlaisia rautoja. Näin kevyesti, kevyttä kamaa tuo 410 kiloa Peter Trekloanille, joka on tämä kilpailun painavin osanottaja, 172 kiloa. Peter Trekloanin elopaino ja näin 410. Edelleenkin sama sarja ja mestaruustaisto käy kuumana. Kieran Kidder, toinen yritys 432,5 kiloa. Hän on tämän VPC-sarjan presidentti, on myöskin tuon rahaliigan omistaja. Aloitti 405 kilolla, se meni kevyesti ja nyt sitten lähes 30 kilon lisäys tuohon alkupainoon 432,5 kiloa ja Kidder ja valmiina. Näin päättäväisesti Kidder tankoo käsiksi ja yleensä lähtee mukaan. 432,5 kiloa. Se on harteilla. Ja näin se tulee ylös. Helposti ylös ja 3 valkoista valoa. Hyväksytty suoritus. Kieran Kidder. Elopainoa 141 kiloa punnituksessa ja toinen onnistunut nosto 432,5 kiloa.
Ja sitten yleisö odottaa lavalla jo Ano Turtiasta, sillä tangossa on rautaa 468 kiloa. Ja se tarkoittaa uutta maailmanennätystä onnistuessaan 34-vuotiaalle Ano Turtiaiselle, joka saapuu jo lavalle tapaansa mukaan erittäin päättäväisenä, huolellisesti keskittyen. 34-vuotias helsinkiläinen voimalainen yrittäjä on kuntosalia ja paljon muuta, mutta ja mies, joka on myöskin tämä turnauksen takana promoottorina ja itse VPO Rahaliigan tämän sarjan hallitseva mestari. Mies, jolla on, joka ensimmäisenä eurooppalaisena rikkoi yhteistuloksessa 1100 kilon rajan, ja nyt Anolla 468 kiloa rautaa tangossa, maailmanennätyslukemat ja huolellinen keskittyminen tangon niskaanotto alkuasento, ja sitten tulee aloitusmerkki. Tanko huolella selkään ja keskivartalo kireäksi, ja sitten lähdet. 18 kilon lisäys on alkupainoon. Kysymyksessä siis maailmanennätysyritys 468 kiloa, ja se nousee ja näin 3 valkoista valoa, anteeksi 2 valkoista, 1 punainen. Siinä ilmeisesti tuo punainen tuli siitä, että se ei olisi ollut riittävän syvä. En usko, että tuli syvyydestä. Saattoi tulla hieman tuosta loppuasennosta. Koska sivutuomarit näkee tuon syvyyden niin tarkkaan, että he kuitenkin näkivät, että kyykky on riittävän syvä. Eli reiden yläpinta samalla tasolla kuin polven yläpinta. Alempana. Sääntöjen mukaan reiden yläpinta lonkkanivelen kohdalta on mentävä alemmaksi. Se on mentävä vielä alve, se ei riitä sama taso. Polven yläpinnan alle. Ano totesi, että selkä on pehmeä ja se hieman noissa nostoissa näkyy. Uusi maailmanennätys on nähnyt täällä Helsingin urheilutalossa päivänvalon. 468 kiloa jalkakyykyssä ja sarja 125 kiloa. Uskotko, että Ano nostaa vielä yhden kerran tätä? Vai jättääkö tähän? Uskon, että Ano jättää nyt tähän. Sama sarja edelleenkin 125 kiloa. Mutta nyt ollaan kaukana noista Ano Turtiaisen maailmanennätyspainoista. Jaani Vileen, 32-vuotias metallimies Savonlinnasta, 3. yritykseen. 340 kiloa tangossa hän epäonnistui siinä toisella yrityksellään, mutta Jaani on kuitenkin mukana taistelemassa mitaleista tässä sarjassa, jossa Ano Turtiainen äsken siis teki uuden maailmanennätyksen 468 kiloa ja voittaa varmasti tämän sarjan ylivoimaisesti, mutta Jaani taistelee mitaleista. Sitä edellyttää kyllä tämän painon onnistunut nostaminen, mutta se ei nouse, se ei valitettavasti nouse. Jaanin tulokseksi jää alkupaino 330 kiloa. Joo, ei 340 ottanut tänään, ei lähtenyt pohjasta mihinkään. Että se viimeinen vaihde Jaanilta tänään puuttui jalkakyykyssä. Näin tulee vuoroon sitten 3. yritykseen, että 37-vuotias Peter Triclone. Tai lisätään vielä pari vuotta siihen 44. Hän oli siis Triclonein Kieran Kidder, 37-vuotias Peter Triclone. Tämä Jerseystä kotoisin oleva 44-vuotias turvamies, turvapalvelualan yrittäjä. 172 kiloa elopaino ja tangossa nyt 432,5 kiloa. Ja tässä on kysymyksessä superraskaan sarjan kärki. Tässä taistelussa lähinnä mukana juuri nyt nostava Peter Triclone ja sitten USA:n Kieran Kidder. Ensin Triclone. 432,5, 410 meni kevyesti. Ja kevyesti nousee tämäkin.
3 valkoista. Peter Triclone, 432,5 kiloa. Ja se on täsmälleen sama tulos, mikä Kieran Kinnerillä on tässä vaiheessa. Kinner tulee seuraavaksi vuoroon ja on nostanut 455 kiloa kolmanteen yrityksensä. 37-vuotias tämän sarjan presidentti ja VPO-rahaliigan omistaja. Rahaliiga, jossa seuraava kilpailu on New Orleansissa 2 viikon kuluttua, ja sinnehän varsin monet täältä ovat lähdössä. Ja varsin monella kilpailulla myöskin nimenomaan harjoitus on tähdätty siihen kisaan. Ja se ehkä jonkun verran vaikuttaa tämän kilpailun tuloksiin. Vielä ei herkistellä. Missä vaiheessa Säkke tuo herkistelystä alkaa tuollaisen kilpailun? Sitten vasta viimeisellä viikolla ennen kilpailua levon myötä herkistetään. Noin 2 viikkoa ennen kisaa löysätään harjoitteluja. Sitä kautta otetaan kunto esille. Ja nyt nähdään sitten minkälainen kunto on Kieran Kinnerillä. 455 kiloa. Kieran tarvitsee ehdottomasti tämän raudan pysyäkseen mukana mestaruustaistelussa. Muuten maastavedossa Triclone menee menojaan. Ja 3 valkoista ja hyväksytty nosto 455 kiloa. Kieran Kinner, ja hän siirtyy tässä vaiheessa superraskaan sarjan johtoon, mutta Ano Turtiainenhan teki tässä lajissa jalkakyykyssä sarjassa 125 kiloa uuden maailmanennätyksen 468 kiloa. Onneksi olkoon, Ano Turtiainen. Se näytti todelliselta taistelun nostolta, oliko näin? Kyllä se oli, ja aloituspaino oli todella hirveä. Siinä se teknisesti hajosi se nosto ihan täysin, ja joutui laittaa niinku suoraan sanottuna voimat peliin, ja se oli aika kuluttavaakin. Mutta tiesin, että siitä tulee jännityksiä tonne selkään, mitkä oli kadonnut tässä kisajärjestelyjen roudaamisessa niin paljon, että se on parempi se toinen nosto, ja näin oli kyllä tästä mulla oli tavoitteena kyykätä 3 kyykkyä, ja viimeisessä olisi ollut sitten todella paljon, mutta nyt oli pakko luovuttaa kyykky tähän. Tähän totta kai on tyytyväinen, että on maailmanennätys ja vedetään nyt taas, yritetään maailmanennätystä siinäkin, mutta ihan hyvä fiilis. Tunsitko, että nuo kilot ovat kropassa? Joo, tunsin ja tiesin jo kuukautta ennen kilpailua, että näin on, mutta siinä mielessä tein vielä amatöörimäisen virheen, että treenasin ihan oikein, mutta tein treeniohjelman sen mukaan, että en ottanut tätä kilpailujärjestelyä mukaan, että tässä vähän pehmeni selkä, mutta onneksi sai jännityksiä takaisin tuosta ekasta nostosta. Ja sinullahan on maastanostossa jo nyt voimassa oleva maailmanennätys. Kyllä on, ja toisessa nostossa tavoitteena rikkoa se ja 3. ja sitten ehkä havitella kaikkien aikojen maailman suurinta maastanostoa. Eli tässä tuo vanha jenkkisysteemi, että ensin pannaan oma ennätys, sitten maailmanennätys ja 3. pannaan sitten niin kuin jättää herra haltuun. Kyllä. Entä tuo seuraava laji? Penkkipunnerus. Valitit tuossa vähän, että ojentajassa on ollut vammoja ja lähdet aika varovasti liikkeelle. Joo, lähden ja lääkärin kanssa on sitä keskusteltu, että maksimia sillä kädellä ei saa nostaa ja sitä se ei kestä, mutta otetaan jonkunlainen tulos sieltä, että saadaan yhteistulos kumminkin sinne. Tavoitteena on siinäkin maailmanennätys sinne yhteistulokseen, että pitäisi kumminkin penkistä saada jonkunlainen tulos. Niin, sinullahan on ensimmäisessä Euroopassa myöskin rikottu tuo 1100 kilon raja. Minkälaista tulosta yhteistuloksessa tänään tavoittelet? No nyt mä olin laskenut kyykystä vielä niin kuin se hivenen lisä, mitä tänään tuli, että katsotaan nyt, että päästäänkö siihen 1120, mutta 1100 ainakin yritetään. Tämän me sen näemme, mutta alkuallakin on loistavaa. Onneksi olkoon vielä kerran. Joo, kiitos. Hang on,
Näin vieressäni Tatu Avola, onneksi olkoon ensinnäkin tästä maailmanmestaruudesta ja sitten uusista Euroopan ennätyksistä. Kiitoksia. Niin, voitit sarjasi aika vakuuttavasti ja tulos 90, hieno tulos 902,5 kiloa. Vastasiko se niitä odotuksia, millä lähdit kisoihin? No kyllä yhteistulos sinällään, että se oli minimitavoite tehdä uusi Suomen ennätys 902,5 kiloa ja se saavutettiin, mutta penkkipunneruksessa jäi kyllä hampaankoloon vähän enemmän, että ei oikein ojentaja lähtenyt toimimaan, että se on ollut jumissa tuossa noin. Tässä on nyt 2 viikkoa aikaa saada se auki, että sitten on seuraavat kilpailut. Entäs tuo maastaveto? Siinäkin jäi harmittava lähelle tuo 352,5 kiloa. No se on tulevaisuuden heiniä sitten, että siinä on vähän tekniikkamuutoksia, niin se on varmasti tulollaan kyllä. Nyt ollaan tämän tason kilpailussa täällä urheilutalolla ja tämä on tuollainen näytön paikka sitten isompiin kehiin. Miten itse asiassa nuo Pohjois-Amerikan rahaliigat kiinnostavat? No, me ollaan lähdössä tästä 2 viikon kuluttua niin noihin rahakisoihin, että siellä on VP on semifinaali ja sieltä nyt olisi tarkoitus jatkoon päästä finaaliin, että kyllähän ne kiehtoo tietenkin aina eteenpäin menoa. Että. Onko tämä sarja 90 kiloa se, missä pysyt jatkossakin? Kyllä ehdottomasti, että se on mun sarjan, että en lähde sitä nostaa siitä. Ja miten sitä tästä eteenpäin jatkuu ohjelmaharjoitusta, kilpailua? Kerro vähän lähiajan tavoitteista. No, seuraava vuosi nyt ainakin painetaan, että jos päästään sinne finaaliin, niin ne on helmikuussa ja sitten katsotaan taas uudestaan, miten siellä käy. Että mahdollisesti maailmanmestaruuskisoihin sitten ensi vuonna uudestaan. Ei muuta kuin hyvää onnea ja menestystä ja terveyttä tarvitaan aina myöskin tässä lajissa. Kiitoksia. Näin on siirrytty sitten penkkipunnerukseen seuraavaan lajiin. Välissä oli tuollainen puolen tunnin tauko. Mitä muuten Sakkeen kilpailijat tekevät tämän tauon aikana? Hieman ravintoa, nestettä ja sitten alkaa lämmittely seuraavaan nostomuotoon. Ja näin Anu Turtiainen, joka repäsi siis huikeat lukemat 468 kiloa tuossa jalkakyykyssä. Anu, jolla on lievä ojentajavamma, aloitti varovasti ensimmäinen nosto, 200 kiloa meni puhtaaksi, nyt sitten toinen yritys, toinen nosto ja 220 kiloa tangossa. Sarjaan olla siis 125 kiloa, hän painoi punnituksessa 123,6, mutta kun tuo punnitus tehtiin 24 tuntia sitten, niin varmasti paino on siitä reippaasti noussut, ja reippaasti nousee myöskin tämä 3 valkoista lamppua kertoo, että erittäin puhdas ja aika helpon näköinen nosto. Helpon näköinen nosto näyttää siltä, että 4 viikon takainen osittainen ojentajalihaksen repeäminen alkaa olla parantunut ja tulosta alkaa pikkuhiljaa tulla myös penkkipunneruksessa. Paino noussut 230 kiloon nyt ja vuoroon tulee Jarkko Keisala, joka nostaa samassa sarjassa kuin Ano Turtiainenkin. Jarkko Keisala, 31-vuotias kirvesmies Lapualta, jalkakyykyssä tulokseksi Jarkko Keisalalta 405 kiloa. Ensimmäinen nosto 220 meni helposti ja nyt sitten toinen nosto 230 kiloa. Ja Jarkko on myöskin vahvasti kiinni mitalitaistelussa tässä 125 kilon sarjassa. Näyttää siltä, että Keisala on nostamassa omaan tahtiinsa Turtiaisen vanavedessä hopealle. Ai. Siinä oli niin, ilmeisesti joku ranteen pettivät. Tanko meinasi tippua suoraan rinnalle. Se lähti jo varsin hyvin nousemaan tästä, kun nähdään. Nosto lähtee hyvin rinnalta, tökkää ja ranteet antaa periksi ja Tanko notkahtaa alas. Näin Jarkko Keisala. Kolmannen yrityksen varaan jää tuo 230. Nyt saattaa olla jopa, että hän nostaa. Tuo oli aika helpon näköistä lähti liikkeelle. Kyllä Jarkon pitäisi pystyä 230. Tämän päivän kunto edellyttää kyllä tuollaista tulosta penkissä. Sitten lavalle kilpailuun painavin mies Peter Jacklone, Englanti, 44-vuotias turvallisuuspalveluyrittäjä, joka on myöskin tämän liiton VPC Euroopan presidentti. Ja hän teki muuten maailmanennätyksen, veteraanien maailmanennätyksen tuossa superraskaassa sarjassa jalkakyykyssä 432,5 kiloa. Ja nyt tangossa 235 kiloa. Tanko alas. Ja se tulee ylös puhtaasti. 3 valkoista ja se tarkoittaa sitä, että Peter Jacklone parantaa
Nyt tuloksena jo 235 kiloa. 5 kiloa lisää tankoon, kun tässä vielä tuo Jack Lowenin puhdas nosto. Ja jälleen sinivalkoista väriä lavalle Marko Patteri. 240 kiloa, ensimmäinen 230 meni helposti. Meneekö tämä, Kati? Kyllä tämä uskon, että Markolta nousee hyvin. Hyvin mies on selvästi sisuuntunut jalkakyykyn epäonnistumisesta. Ja siinähän Patteri yritti kahdesti onnistumatta 390 kiloa ja nyt siis 240. 141 kiloa painoi Patteri punnituksessa. Ja niin kuin aikaisemmin todettu, hän on myöskin menestyksellisesti kilpailut voimamieskisoissa. Ja nyt katsotaan, miten menestyksellisesti nousee tämä. Se nousee ja samalla 3 valkoista kertoo siitä, että nosto on hyväksytty. 240 on Marko Patterilta selvitetty kilomäärä. Sitten nostetaan 260 kiloa, eli 20 kiloa lisää. Ja tästä nostavat Dietmar Zint, Kari Kalliola, Niko Lääperi ja ensin Kari Kalliola valmiina. Ja Karillahan oli todellinen taistelun nosto tuossa jalkakyykyssä, tuo 3. yritys, joka sitten epäonnistui 410 kiloa. Aivan viime hetkellä tasapaino petti sitten pohja-asennossa. Hieno rutistus 400 kilosta ja kautta aikain 7. 400 kilo jalkakyykky Suomessa on Kari Kalliolan käsiala. Ja nyt toinen penkkipunnerus 252,5 kilosta. Aivan oikein, korjataan tuo vielä taulutieto 522,5. Ja se tulee hyvin. Kalliola taistelee puhtaan noston 352. Kari Kalliola, 252 tietysti, anteeksi, 252,5 kiloa Kari Kalliola. Avaus 245, nyt 252,5 ja nyt sitten tuohon 260 kiloon Saksan Dietmar Zint, joka kyykkäsi 365 kiloa. Sama sarja kuin Kari Kalliolallakin. 140 kiloa. Dietmar Zint oli Kalliola kevyempi, eli Kalliola painoi 136 kiloa. Dietmar Zint 134, eli tasatuloksessa Zint voittaa. Eroa miehellä oli 35 kiloa jalkakyykyn jälkeen. Nyt jos Zint tässä onnistuu, hän kaventaa 7,5 kilolla tässä vaiheessa, kun tangossa rautaa siis 260 kiloa. Ja puhtaasti ylös 260 tässä vaiheessa. Ainakin Dietmar Zintiltä jo selvitetty kanta. Varmaa työskentelyä saksalaiselta. Tähän asti kaikki lavakäynnit onnistuneita. Niko Lääperi avasi myöskin 240 kilosta ja niin ikään nyt korotus 20 kiloa, 260 kiloa. Lääperiltä epäonnistui viimeinen jalkakyykky, tuloksessa jäi 380 kiloa, mutta hän on varsin mukavasti mukana taistelemassa myöskin 140 kilon mestaruudesta ja mitalleista. Tämä tulee, mutta se hylätään tämä nosto. Se katkesi ja ilmeisesti liikahti vähän alaspäinkin matkalla. Tanko laski noston aikana alaspäin ja lisäksi siinä oli epätasainen ojennus, mutta vahva rutistus Lääperiltä joka tapauksessa. Ja nyt kun tekniikka osuu kohdalleen, niin varmasti raudat nousevat. Ja toisen kierroksen päättää Kieran Kidder, joka avasi 257,5. Se meni todella kevyesti. Ja nyt on Kidder määrännyt tähän yritykseen 272,5 kiloa. Ja vähän sieltä sitten vielä magnesiumia ja ammoniakkia. Onko tuo ammoniakki, onko sen merkitys todellinen vai onko se enemmän todellinen henkinen? No osaksi nenätiehyötä avaava, osaksi henkinen. Todella tuima ilmeinen Kieran Kidder.
joka on oikeastaan pakko tehdä tässä kova tulos, on sen verran huono tuossa vastaanotossa, että jos hän taistelee mestaruudesta, eikö näin ole? Kieran tarvitsee Treklounin etumatkaa sekä kyykyssä että penkkipunneruksessa. Ja tästä tulee suorille käsille 272,5 kiloa. Kieran Kidder tuulettaa. Varmaa työskentelyä Kieranilta. Toisin kuin useimmat jenkit, mies on tullut Eurooppaan tekemään ne tulokset, mitä hän ei omissa mestaruuskisoissa saanut. Ano Turtiainen, kolmas nosto, 240 kiloa. Ano aloitti siis 200, 220 ja 240 kolmannella. Kaksi ensimmäistä ovat menneet kevyesti, mutta tietysti lievä kysymysmerkki on tuo tämä vamma. Tuntuuko se vielä? Saattaa vaivata ja se, että Ano tahtoo ottaa tämän kisan tarkasti ja välttää loukkaantumisia viimeiseen asti. Tosin tämä on se nosto, millä pohjustetaan yhteistulos omille lukemille, eli yli 1100 kilon. Nyt siellä alkaa käsi jättää. Hyväksytäänkö? Ei missään tapauksessa. Tässä näkyy se on ilmeisesti tuo loukkaantunut käsi, joka jää jälkeen. Kyllä. Ja näin valitettavasti 3 punaista Ano Turtiaiseen tulokseksi 220 kiloa. Niko Lääperi Suomi, kolmas yritys, sarja 140 kiloa. Nikohan on Kerkkosta kotoisin oleva 33-vuotias taistelija, painoi punnituksessa 127,6 kiloa. Ja näin 2-1 äänin hyväksytään tämä nosto. Ja Niko Lääperi 260 kiloa. Nikolle erittäin tärkeä suoritus mestaruustaistelua ajatellen. Nyt hän on erittäin vahvoilla, hyvänä maastavetäjänä. Dietmar Zint, Saksa, seuraavana samassa sarjassa. Niko voitti häntä 15 kiloa tuossa ensimmäisessä lajissa jalkakyykyssä. Ja Lääperi siis teki nyt 260 kiloa. Zint määrännyt tankoon 267,5. Eli jos saksalainen tämän työntää ylös, ero supistuu puoleen, eli 7,5 kiloon ennen maastavetoa, jossa Lääperi on ennakkoon selvästi vahvempi. Eli siinä suhteessa juuri niin kuin Sakke totesi, tuo Lääperin äskeinen 260 kiloa mestaruutta silmälle pitää äärimmäisen tärkeä. Ja se tuli todella niukasti. 2-1 tuomariäänen hyväksyttiin syöttö. Kun sitten Saksan Dietmarin kolmas yritys. Ja se tulee ylös kuin tuleekin. 267,5 kiloa, 2-1 äänen hyväksyttynä. Ja näin kaventaa Zint. Lääperi johtaa Zinttiin nähden 7,5 kilolla. Kun tämä kilpailu päättää sitten USA:n Kieran Kidder. 282,5 kiloa on Kidder määrännyt tankoon. Kidderhän nostaa superraskaassa sarjassa ja sen sarjan maailmanennätys penkkipunneruksessa on USA:n Frankillä 322,5 kiloa. Gary Frankilla on myöskin huikea yhteistulosennätys 1182,5 kiloa. Mutta nyt Kieran Kidder, joka tarvitsee saada kiloja sitten Greg Loneen nähden mestaruutta silmällä pitäen nimenomaan tässä lajissa penkkipunneruksessa. Tässä Kieran tarvitsee kaulaa ja hyvin lähti. Puhdas nosto. Mies parantaa joka nostolla. 282,5 kiloa ja näin päättää Kieran Kidder penkkipunneruksen.
Kieran Kidder, tämän sarjan presidentti. Loistava kilpailu tähän mennessä. Ehjät esitykset niin jalkakyykyssä kuin penkkipunneruksessakin. Kieran, great competition so far. It's been a great competition. Mina and Ano, the WPO heavyweight champion of the world, they have been great hosts. They've done a tremendous job with this competition, and I think it's part of the reason I'm having such a good day myself. It's just a great setting to be part of, to be involved in and perform in. It's fantastic. So Finland is going to be in the series also in the future? Oh yes. If, you know, Ano is the WPO heavyweight champion of the world. There's great, you know, the Finnish, all the Nordic countries in general have a huge sense of tradition when it comes to strength and strongman sports and things like that. And it's just a great setting to come to. And we'll probably even host some professional meets here in Europe here in the future as well. We're working on to have a meet here in Finland, probably next summer, a professional meet that I'm going to work with Mina and Ano at, yeah. Great. Kieran, and your old part? Very good lifts so far. So far, yeah. I'm shocked. I was going for that 455 kilo. I had done it before, but it wasn't passed at our national meet. So to come all the way over here to Finland and get it, just a great sense of satisfaction. And then my bench press was a PR bench press for me as well, the 282.5 kilo. So I'm having a great day so far, and it's just I'm in shock. It's just fantastic. And good luck for the remaining events too. Thank you so much. Appreciate it. Vuorossa raskaiden sarjojen viimeinen laji, se on jo hyvässä vauhdissa. Ensimmäiset nostot ja nyt ensimmäiseen nostoon Peter Traglown. Jersey saarelta kotoisella britti, joka on kakkosena tuossa superraskassa sarjassa ja hänellä rautaa tangossa 360 kiloa. Kieran Kidder, hän tuossa äsken haastattelussa kertoi, että hän on erittäin tyytyväinen järjestelyihin täällä. Loistava kilpailu, loistavat puitteet. Suomessa osataan järjestää tällaisia arvokilpailuja ja niitä arvostetaan. Ja hän sanoi, että myöskin hänen omat huikeat tuloksensa ovat osaltaan riippuneet siitä, että täällä on niin hieno ympäristö ja hienot puitteet tehdä tuloksia. Näin siis Kieran Kidder, joka johtaa tuota superraskasta sarjaa, tämän liiton rahasarjan omistaja ja liiton presidentti. Äsken Peter Traglown teki juuri uuden ikämiesten maailmanennätyksen 360 kiloa maastavedossa superraskassa sarjassa. Ja radalla lavalla nyt kerää keskittymistä Ano Turtiainen. Ano, jolle tuo penkkipunnerus käsivammasta johtuen oli lievä pettymys, mutta nyt alkaa rautaa nousta. Nyt aletaan taas olla Ano-lajissa ja viime helmikuussa helposti 405,5 kiloa. Ja Anon nimissä on myös voimassa oleva VPC maailmanennätys 400 kiloa. Ja nyt siis rautaa tangosta ensimmäistä yritys 380 kiloa. Kuinka paljon tuo ojentajavamma saattaa haitata tässä? Se saattaa hieman haitata, mutta ei ainakaan tässä vaiheessa vielä kyllä. Aloitus oli pelkkä muodollisuus. Näin helposti siis 380 kiloa Ano Turtiainen, joka johtaa tätä 125 kilosarjaa yhteistuloksella 688 kahden lajin jälkeen. Toiseen yritykseen Niko Läperi, joka taistelee tiukasti 140 kiloisten maailmanmestaruudesta. Nikolla ensimmäinen onnistunut yritys 330, nyt tankossa rautaa 350 kiloa. Niko Läperi Kerkkoosta, 33-vuotias ja nopea suoritus, ja se tuottaa hyväksytyn tuloksen tuomariäänin 2-1. Siinä ehkä pientä reisikannatuksen makua, mutta vahva suoritus Läperiltä, 990 kiloa ja käytännössä varma mestaruus. Ano Turtiainen tulossa sitten lavalle toiseen yritykseen, ja nyt on tangossa rautaa 405 kiloa eli puoli kiloa yli virallisen maailmanennätyksen. Ano Turtiainen yrittämässä toista maailmanennätystä tänä iltana, ja ainakin tuon ensimmäisen yrityksen kohdalta nosto oli niin helppo takia, että tämä pitäisi onnistua. Kyllä ehdottomasti. Jälleen huolellinen keskittäytyminen tältä 34-vuotiaalta kuntoilualan
voima-alan yrittäjältä. Ja näin tulee maailman ennätys. 400,5 kiloa. 3 valkoista ja onnittelut paikallaan. Uusi maailmanennätys. Toinen tänä iltana jo Ano Turtiaiselta. Ja sääli vain Sakki, että tuo ojentajan vamma häiritsi tuota penkkipunnerusta. Muuten nähtäisiin uudet yhteistulosmaailmanennätyskilot myöskin. Kyllä silloin ehdottomasti yhteistuloksen maailmanennätys olisi vaarassa. Et nyt sattui tämmönen työtapaturma, jos näin voi sanoa, että yhteistulos jäi alle 1100 kilon. Kiero Kidder kolmanteen yritykseen ja nyt eletään superraskaussarjan ratkaisuhetkiä, nimittäin Treglow on siirtynyt johtoon, johtaa 2,5 kilolla tämän hyvän maastavedon ansiosta. Kiero Kidder nyt on lisännyt 15 kiloa, tämä ylös, niin Treglow on jälleen ahtaalla. Treglow on kuitannut tähän asti Kidderin jokaisen maastanoston. Ja Kidderillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin tehdä parhaansa ja katsoa sen jälkeen, miten Treglow pystyy vastaamaan. 322,5 kiloa. Kiero Kidder. Ja hän vetää sen puhtaasti ylös. Helpon näköisesti. Ja nyt on sitten paineet Treglownilla. Kolmanteen yritykseen Saksan Dietmar Zins, joka taistelee tiukasti 140 kiloisten mitaleista. 332,5 kiloa tangossa rautaa. Ja riippuu sitten tietysti mitä tekee Latvian Saltsemniks. Niin Dietmar Zins joka tapauksessa mitaleilla tänään Sakke, mutta onko mitalin väri sitten pronssi vai hopea? Mikäli tämä viimeinen maastanosto nousee, niin kyllä sitten hopea on varma. Tähän asti saksalainen on tehnyt puhdasta jälkeä. 8 onnistunutta nostoa. Ja 9 onnistunut nosto, eli puhdas sarja, 9 onnistunutta nostoa. Dietmar Zins. Ja tässä on hopeanosto, 332,5 kiloa. Dietmar Zins 140 kiloisten hopealle. Kasassa 965 kiloa. Kolmanten yrityksen lavalle Latvia Ivar Saltsemniks. Saltsemniks on kiinni pronssimitalissa tuo äskeinen Dietmar Zinsin onnistunut nosto. Pudotti oikeastaan latvialaisen mahdollisuudet. Hän ei lähtenyt vetämään mitään yltiöpäistä korotusta, vaan 352,5 on tangossa. Ja hän on tehnyt myöskin varsin hyvää jälkeä. Ehjiä nostoja tähän saakka. Ainoastaan yksi penkkipunnerus epäonnistunut latvialaisella. Ja näin epäonnistuu tämäkin tulokseksi 347,5 kiloa. Sitten hänen jälkeensä Niko Läpperi, joka on jo käytännössä voittanut 140 kiloisten maailmanmestaruuden. Sitten on ratkaisuvaiheessa superraskas sarja plus 140 kiloa. Peter Treglow, Englanti ja Jersey lavalle viimeinen yritys ja 390 kiloa. Se on jälleen uusi tämän sarjan ikämies maailmanennätys. Ja tämä rauta kun nousee, niin se tarkoittaa sitä, että Treglow on tämän sarjan maailmanmestari. Voit raudat tangossa. Edellinen suoritus 375 kilolta oli kyllä niin vahva, että varmasti Treglow tämänkin raudan selvittää. Näin hakee voimaa ylhäältä 44-vuotias turvapalvelujen yrittäjä, turvamiehenä itsekin toimiva. Ja kyllähän tuohon runkoon turvaa riittää. Ja hymyillen nousevat tämän raudat. Maailmanmestari on Peter Treglow. Ja uusi maailmanennätys veteraanisarjassa on nyt 390 kiloa tässä superraskaassa sarjassa. Yksi mies on vielä jäljellä. Ja hän on Ano Turtiainen. Ja uskokaa tai älkää, Ano on määrännyt rautaa 420,5 kiloa. Eli
2 20 kilon nosto tuohon, ja se kertoo kyllä siitä, että mies tuntee olevansa kunnossa. Kyllä Anolla veto kulkee, samoin jalkakyykky. Pientä pehmeyttä selässä oli kyykyssä havaittavissa, mutta maastanosto näyttää kulkevan erinomaisesti. Tämähän on kovin tulos ja kovin maastaveto, mitä koskaan on yritetty, ja onnistuessaan se tekee Anosta ainutlaatuisen voimanostajan koko maailmassa. 420,5 kiloa. Siinä rikotaan tämän lajin uusia rajoja. Ano Turtiainen kolmanteen yritykseen, ja yleisö nousee seisalleen täällä urheilutalossa. Lievästi sanottuna suuren urheiluuhan tunnelmaa, kun Ano Turtiainen tulee lavalle. Todella keskittyneen päättävässä näköisen. Sakke, mitkä ovat mahdollisuudet? Hyvät mahdollisuudet. Ano on keskittynyt maastavetoon, joka hieman on polkenut paikallaan, mutta nyt on löytynyt uutta potkua. Se näkyy jo helmikuussa Kolumbuksessa, että veto on lähtenyt uuteen nousuun, ja nyt nähdään, mikä on tämän päivän kunto. Näin valmistautuu ammattilaissarjan hallitseva maailmanmestari Ano Turtiainen kolmanteen yritykseensä. 420,5 kiloa, ja se nousee! Mutta se jää vähän kesken. Valitettavasti alku näytti hyvältä. Näytti tosi hyvältä, lähti hyvin irti, teknisesti kaikki kohdallaan, mutta sitten aivan ääriponnistuksessa ehkä selkä on vielä hieman pehmeä tästä kovasta kisaruljanssista ja kovasta treenistä. Mutta ehkä jokainen viikko päästä New Orleansissa WPO-liigan semifinaalissa. Tässä sitten lopulliset tulokset. Sarja 125 kiloa, ensimmäinen maailmanmestari Ano Turtiainen Suomi, 1088,5 kiloa yhteistulos. Hopeaa Jarkko Keisala Suomi, 960 kiloa, ja pronssin otti Rocky Tilson USA, 757,5 kiloa. Jani Vileen neljäntenä ja Andres Svinkovs viidentenä. Nämä molemmat joutuivat jättämään kilpailun kesken. Ja sitten sarjaan alle 140 kiloa, ja siinä niin ikään ilahduttavasti maailmanmestaruus Suomeen. Niko Lääperi ensimmäisenä ja maailmanmestarina 990 kiloa. Dietmar Zint Saksa kakkosena 965 kiloa, ja pronssia Latviaan Ivars Saltsemniks 927,5 kiloa. Kari Kalliola neljäs, Milan Jovanovic viides ja Mike Robertson Etelä-Afrikka kuudes. Ja superraskassarja, jossa käytiin todella jännittävä kilpailu loppuun saakka. Sen voitti 44-vuotias Peter Jaglone, Englanti ja Jersey, yhteistuloksella 1062,5 kiloa. Upea tulos. Ja sitten kakkoseksi Kieran Kidder, USA, 1060, eli 2,5 kiloa erotti nämä miehet toisistaan. Marko Patteri otti pronssia hyvällä tuloksella 965 kiloa. Kovatasoiset voimanostokilpailut ovat ohi. Kiitoksia seurasta, tapaamisiin kanavalla.